Hei, olen Niina. Nyt askarrellaan tuuliviirit. Askarteluun tarvitset valkoista paperia kaavaan, värillistä tuuliviiriin ja muutama kartongin pala koristeeksi. Sakset, kynä, helmiä, puinen tikku varreksi, teipinpala vahvikkeeksi sekä nuppineulan. Jäljennä kaavan avulla paperille 4. Muista myös leikkauspisteet ja keskipiste. Ota sakset ja leikkaa 4. Leikkaa kaikkiin kulmiin halkiot kaavan merkittyihin kohtiin saakka. Vahvista joka toinen kulma pienellä palalla teippiä. Lisää teipinpala myös keskelle. Jäljennä ja leikkaa 2 eri pahvista tuuliviirin keskusta. Voit käyttää myös kuviosaksia toista kartonkia leikatessasi ja tee vähän ympyrästä toista pienempi. Ota mahdollisimman pitkä neula, pujota siihen puinen helmi, sitten tuuliviirin molemmat keskuspalat. Tämän jälkeen pujota neula läpi joka toisen vahvistetun kulman. Pujota puinen helmi vielä väliin ja tämän jälkeen työnnä neula läpi paperin ja takapuolelle vielä 1 puinen helmi. Työnnä nuppineula keppiin kiinni.